sana tigaen kasi sila ay kidong ubi piaponing handa loop murtu ya patlaho jos kuis kaila se ei voi olla kuka muu kuin se agali. Siikalla syksy on jälleen täällä. Katsojapalautteesta on jotenkin saanut sieltä luettua rivien välistä. Ja tälle on vähän lisää kysyntää, että te haluatte jostain syytä kummallisesti, että haluatte seurata sitä, että meikäläinen kärsii tosi paljon näitä Siikalla-tuotantojen katsomisesta. Ja tämäkään syksy ei varmasti tule olemaan poikkeus. Ja kyllä, ensimmäisessä jaksossa Siikalla syksyssä on tämmönen herkkupallero nimeltä Steven Seagal Lawman, eli Steven Seagal Amerikan seriffi, eli Steven Seagal läkimies. Ei vaikka Amerikan seriffi, eli TV-sarja, joka alkoi vuonna 2009. Ja tässä on ensimmäinen seasoni, eli mä oon katsonut vaan ensimmäisen seasonin. Mä oletan näin, että tää riittää. Että niissä seuraavissa seasonissa, mistä mä nyt mainitsen muutaman sanan, ei ole mitään semmoista kamalasti niin kuin maailmaa mullistavaa. Ja ensimmäiseksi täytyy ihan heittää kiitokset sinne shoutoutti Henk Meisterille, joka silloin lähetti meikäläisen lahjoituksena tämän lakimiespaketti ykkösen, eli Scanboxin DVD, jossa on siis kaksi tämmöistä slimcover DVDtä sitten, kaksi diskiä, jossa on sitten kaikki nämä 13 jaksoa season ykkösestä. Jos muistatte, niin siinä edellisessä Siikan syksyssä mä tein kirjaa siitä, että mikä on Steven Seagalin suosikki ammatti näiden elokuvien perusteella, niin sehän taisi olla sitten FBI-agentti X. Sitten tietysti seuraavana taisi olla kyttä, mutta nyt uutta tietoa korvanappiin on saapunut, nimittäin mä aina luulen, että Siikali esittää vaan kyttää, mutta ei, Steven Seagal on ollut kyttä. Kyllä, salaisesti 20 vuotta hän on työskennellyt täällä Jefferson Parish Louisianana apulaisseriffinä sitten. Ja jos ette mua usko, niin tsekatkaa tästä pätkä alkuteksteistä. I make a living in the movies, but for the past 20 years, I've also been a cop. And along with some of the finest deputies on the force, I serve the people of Jefferson Parish, Louisiana. My name is Steven Seagal. That's right, Steven Seagal, Deputy Sheriff. Mun piti oikein tarkastaa tää väitteen tosiperäisyys. Ja ainakin mitä mä netistä löysin tietoa, niin ilmeisesti tässä on kyllä joku tosiperä, että Steven Seagal oikeasti on ollut täällä Jefferson Parishissa on ollut sitten niin kuin apulaisseriffinä. Se lähti sillä lailla, että 89 vuonna jostain syystä nämä kytät sitten lähestyi häntä, että voitko tulla näyttää meille niin kuin näitä tämmöisiä aikidiotaktiikoita, miten me voidaan niin kuin käyttää näitä meidän työn kuvassa. Ja ilmeisesti siellä sitten ystävystyi näiden erilaisten kyttien kanssa. Ja 20 vuotta myöhemmin sitten pääsi tekemään tämmöistä reality-sarjaa, jonka siis Steven Seagal on myös itse tuottanut. Eli tässä ohjelmassa tosiaan seurataan Steven Seagalia ja paria sen kyttäkaveria sitten, jota tekee sitten erilaisia tämmöisiä poliisitehtäviä sitten ympäri tätä Jefferson Parishia sitten jo. Ja sen kavereina on sitten tämmöiset kundit kuin Johnny Fortunato, Alex Norman ja Larry Dues. Nämä ilmeisesti on oikeasti oikeita kyttiä. Mutta tämä rakenne on se, että joka jaksossa on niin kuin tämä tämmöinen niin kuin rikoshomma ja sitten on joku tämmöinen niin kuin vapaa-ajan homma. Esimerkiksi tässä ensimmäisessä jaksossa esimerkiksi niin Seagal kouluttaa sitten tätä, oliko se nyt, mikä sen jätkän nimi oli toi? Se taisi olla toi Larry, se vähän pulskempi kyttä, niin se kouluttaa sitä ampumaan ja ne menee ampumaradan harjoittelemaan. Ja totta kai Seagal osuu tietysti heti tulitikkuun. Ja oliko se niin, että se sai sen syttyä tulitikkun ampumalla? Vai oliko se niin, että mun täytyy saada se syttyä? Että nyt se vaan ampuu sen poikki sitten tässä, joo. Ja sitten tokassa jaksossa Steven Seagal vierailee lasten sairaalassa. Oliko se jakson nimi oli Too Young to Die? Joo, näissä jaksojen nimissä on hauskaa tämmöistä Seagal-filmille ominaista dramatiikkaa sitten.
vierailee syöpäsairaalassa ja sitten luennoi sitten siitä, että esimerkiksi siitä, jos joku äijä ei maksa elatusmaksua, että niin kuin, se on paha homma. Ja tässä on aina, niin kuin joka vitun jaksossa on aina, että siikalia, siis kaikki ylistää siikalia. Varmasti joka jaksossa on ihan ollut väärässä. Aina joku tunnistaa, esimerkiksi jopa niin kuin rikollinen, joka on otettu kiinni niin kuin huumeiden myynnistä. Hey, you're Steven Seagal. Oh my god, I have to shake your hand. Ja siikallisen. Joka jaksossa, make no mistake, aina joku ylistää, kuinka hyvä Steven Seagal on. Ja myöskin Steven Seagal ylistää itse itseään, että joo, mä oon Buddhan opeissa ollut tuolla ja mä arvostan elämää. Esimerkiksi jaksossa 3 oli joku tämmönen, mikä, River Beaver ongelma, että siellä oli jotain majavia, mitkä syö kaikkea sillan rakenteita tällä, ja ne kytät meni ammuskelemaan niitä, ja Seagal sanoi, että ei, mä en ammuskele näitä, koska minä olen Buddhan oppeja lukenut, ja minä arvostan elämää, enkä mä ammu mitään semmoista, joka ei ammu takaisin, kyllä. Ja siis mä en ole vittu ikinä nähnyt näin leuhkaa jätkää, ja siis näin itse rakasta, siis vittu Seagalin pitäisi tehdä niinku itsestään klooni oikeesti, ja niinku mennä naimisiin itsensä kanssa, siis se on niin vittu itse rakas jätkä, ja niinku vittu siinä mitään raja. Ja kun siis vittu Seagal on niinku tämän sarjan tuottaja, niin ei se olisi ollut yhtään pahitteeksi, niinku vähän pistää jotain pientä itseironiaa näihin juttuihin, että niinku joku joke sinne tänne, niinku, että joo, oonhan mä niin kova, tiedätkö, niinku, mä tein sitä ja tätä, just kidding, tai jotain tämmöistä, niinku, edes vähän tuoda semmoista inhimillisyyttä, mutta ei, Steven Seagal on niinku itse rakkauden terminaattori, saatana, se on todellakin niinku kaappaus Jefferson Parishissa, se on saanut tämän poliisilaitoksen haltuun, kaikki ylistää sitä, näen sen kaverikin justiin, ja niin ja mikä pahinta, mikä piti sanoa tuossa, että se vielä niin kuin, vähän niin kuin halventaa näitä sen työkavereita, että jaa, onko sä vähän pulskaa jo tällään, niin kuin, tiedätkö, no en välttämättä noin sanonut, mutta niin kuin, siis sinänsä, että niin kuin, se vähän niin kuin läksyttää niitä muuta. Niin se sanoo niitä Three Stooges, näitä muita kyttiä siinä, kun ne tekee jotain swattiharjoituksia, jotain tämmöistä. Ja lisäksi, okei, tämähän on siis reality-sarja. Tämähän niin kuin, koko ajan niin kuin leikataan. Tällainen niin kuin, ihan vitun paskaa. Niin kuin, siis mä vittu vihaan tätä yli kaiken. Niin kuin, siis, vähän niin kuin Cops. Mutta en mä muista, mä oon joskus katsonut sen lain nimessä, mutta en mä muista, se olisi näin levottomasti leikattu. Mutta sitähän se tämä reality-paska nykyään. Tai no, okei, tästäkin on jo niin kuin 15 vuotta. Joo, mutta en mä katso semmoista. Niin kuin pointti on se, että joo, se on leikattu sillä niin kuin, ja sitten tätä ja muistutus siitä, mitä nyt äsken tapahtui täällä. Niin vasta 4. jaksossa mä aloin kiinnittää huomiota. Seagalilla on niinku rakennettu tällainen edittipöydä, tämmönen haukan katso, joten Seagal puhui, että joo, mä oon harjoitellut tätä vähän tämmöistä niinku meditaation avulla, että kun mä katon jotain niinku tyyppiä kadulla, mä osaan sanoa, että onko sillä ase taskussa vai ei, ja sitten näkyy, Seagal on siellä autossa, ne vittu. Yhtäkkiä Seagal katsoi jotain mustaa jätkää. Tiesin heti, että hänellä oli taskussa on ase. Sitten meni, hei, no niin, hat, niin kuin nyt niskaan pistoolia tällään, saatana, näin. Ja siis tämä laserkatse tulee monessa jaksossa, että joku Seagal niin kävelee tällään pyssyn kanssa, niin katsoo jokin vajan läpi. Niin. Ilmeisesti niin röntgen katseella katsoo sillä lailla. Se on niin kuin, tosi naurettavaa. Niin kuin. Siis paitsi, että se on vitu aikidomestari, ampumamestari, swattimestari, se pystyy myös, niin kuin, tiedätkö vittu katsojan röntgen katsoilla kyllä jo. Sitten jaksossa 5. Seagal todellakin kouluttaa SWAT-joukkoja, koska niin kuin, ne ei osaa ilman Seagalia tehdä yhtään mitään. Ja sitten oli jaksossa 6. Tämähän sijoittuu sinne Louisianaan. Tässä muisteltiin näitä hirmumyrsky Katrina hommia ja tällä. Ja siinä ollaan vähän slummissa tällä, että tavallaan ihan mielenkiintoinen ajanjakso siis tuossa niin kuin varmaan tässä paikkakunnalla kyllä. Ja hieno nähdä tämmöistä, että siis sarja, mikä sijoittuu sinne. Niin kuin, okei, varmaan muutakin saattaa olla, mutta tämä on nyt ensimmäinen, mitä mä oon nähnyt. Olkoonkin sarjan laatu mitä tahansa, mutta siis sitä just, että kuinka paljon tämä hirmumyrsky Katrinan tuhot on oikeasti vaikuttanut tähän yhteisöön niin paha. Joo. Sitten siinä taisi olla samaan aikaan, Van Dammesta ne keskusteli siellä autossa ja toisessa jaksossa keskusteli Jackie Chanista. Ja Seagal sanoi vaan, että joo, mä helposti hakkaisin Van Dammen. Niin kuin, näin niin kuin ohi mennyt vaan, joo.
Tässä on tämmöisiä pieniä nuggetseja kyllä, joo. Ja sitten tietysti Seagalli, paitsi se on majavarakas, se on myös koirarakas. Jaksossa 7, Killer Canines, näytetään sillä lailla, kun Seagalli kouluttaa koiria ja tällä. Ja on niin kuin todellakin koirien ystävä. Mutta sitten, oi, Crack War. Jakso 8, Crack War. Seagall kovistelee crack-myyjiä kadulla. Ja sitten semmoinen yksi mummeli näyttää sille keskisormeen ja siitä tuleekin jupakkaa sitten. Joo, ihan oikeasti kyllä. Ja se myös käy niin kuin luennoimalla näissä rehab-klinikalla siitä, että niin kuin huumeiden käytössä. Mä en tiedä, onko Seagalli huumeita käyttänyt. Mä voisin uskoa hyvin, että olisi, mutta se on aika paksua tekstiä, mitä se suoltaa kyllä että näissä jaksoissa kyllä tosiaan. Ja vittu... Mä en oikein tiedä sitten, että niin kun, tässä oli silmiin pistävää se, että siis niin kun mun mielestä yksikään näistä rikosten tekijöistä ei ollut valkoihoinen. Se oli 90% ne oli näitä niin kun mustaa väestöä ja sitten päässä ei ollut 10%, jotka oli tämmöisiä meksikaanoja sitten. Okei, no se voi olla, että täällä on niin kun tämmöinen niin kun erittäin suuri... luokkajakautuma täällä Jefferson Parishissa sitten Parishissa, niin että nämä oikeasti tosiaan nämä mustat tyypit, nämä etniset vähemmistöt tekee eniten rikoksia, mutta tämä pisti kyllä silmään ja varmaankaan, no, tämä oli sitä aikaa, kun ei vielä oltu tällä lailla niin kuin sosiaalisesti näin tietoisia sitten ohjelmasta, että voisi olla, että nykyään niin kuin ehkä joku kiinnittäisi enemmän huomioon tässä kyllä. Että sitten oli jakson nimi Firearms of Fury, To Live or Die. Ruthless Judgment oli viimeinen jakso kyllä, joo. Joo, siis toi Firearms of Fury, se oli semmoinen ampumasimulaattori, mikä niillä kytillä ilmeisesti jo, ja siellä se kannustaa näitä, ja naureskelee muille kytille, että niin kuin, vittu sä et osaa mitään niin kuin, tyyliin tällä, ja sitten toi, ja se on se yksi, mitä aina Seagall, niin kuin, aina kun niillä on taka-ajo, niin Seagall on, get him Johnny, get him Johnny! Niin kuin se on niin kuin se semmoinen lentävä repliikki, mikä ottaa tästä mukaan, jos jos jonkun repliikin mä muistan, niin se oli get him Johnny, get him! 11 jaksossa olikin akupunktio, siis paitsi Seagallin, tää on niin kuin kaikissa huippu, niin voidaan lisätä, että se antoi akupunktiohoitoa tällä yhdelle kyttäkaverille. Mä en tiedä, että Seagall, no olisahan se kyllä pitänyt tietää, koska elokuvassa toi Hard to Kill, niin kyllähän Seagalli on tossa niin akupunktio, näyttää niitä taitoja, kun se on näin, niin. Mutta tässä se ihan oikeasti osaa niitä ja sen poliisikaverit, joo, kyllä heti tuntuu paljon paremmalle, kyllä joo. Sitten yhdessä jaksossa, tai olla, se oli toi 12 jakso sitten, niin siinä oli semmoinen yksi jätkä, millä oli tosi räikeä tämmöinen Mountain Dew, se limppari. Mountain Dew-takki päällä, semmoinen oikein kirkkaan, kirkuvan vihreä, ja sitä ei ollut mitenkään niin kuin sumennettu. Mä rupesin miettimään, että ei kai ne ole niin kuin ottanut product placementtia. Siis se jätkä vielä oli semmoinen, että niin kuin, tiedätkö, joo, okei. Okay. Se epäiltiin, että sillä oli joku, tiedätkö, niin se oli laiton ase, se oli sen sedän ase, mutta se oli ottanut sen itsepuolustuksen mukaan, mutta ne vaan otti sen aseen sitä pois ja sitten se jätkä sanoi, että joo, oot sä ihan oikeassa tällä, että se oli niinku good kid. Että niinku, voisiko siinä olla niin, että Mountain Dew on maksanut siitä, että ne on pistänyt sille jätkälle tämmöisen painon. Jotenkin, it blows my mind, että ne oikeasti tekisi tämmöisen niinku reality-sarjaan, missä niinku otetaan rikollisia kiinni. Mutta niinku, tätä en tiedä kyllä. Sitten tosiaan viimeinen jakso oli tosiaan tämä Ruthless Judgment, ja se oli vähän pettymys kyllä. Niin kun, siis, tässä jaksossa Seagall niin kun, lähinnä keskittyy siihen, että se on lähdössä kohta vittuun sieltä Jefferson Parishista, ja on menossa kuvaamaan elokuvaa. Tätä elokuvaa tässä, Dangerous Man! Ja siitä ne keskustelee sitten tuottajaohjaajan kanssa, jos nyt oikein muistan. Ja sielläkin Seagall neuvoo sitten, että miten se kuvataan ja tällä. Että siinäkin siis elokuvan teossa niin kuin tämä mies on täydellinen mestari. No, se nähdään sitten. Tätä mä en ole vielä katsonut, mutta olkoon tämä sitten Dangerous Man sitten seuraava jakso, kyllä. Joo, kyllähän tämä on mielenkiintoinen kuriositeetti. Että siis kuinka näin niin vitun, näin itserakas äijä voi...
tehdä niin kuin siis tämmöistä reality-sarjaa vailla minkäännäköistä itse-ironiaa, niin kuin siis ei Herran Jumala, siis se kehun määrä. Mutta tavallaan niin kuin, voiko mä suositella tätä, niin no en kyllä oikeastaan tätä. Siis kannattaa ehkä mielenkiinnosta katsoa se yksi jakso. Yksi tai kaksi jaksoa, niin sä pääset siitä aika hyvin jyvälle, että minkälainen sarja tämä Amerikan Seriffi on sitten kyllä. Mutta täytyy kyllä myöntää, että tuossa kun mä kattelin sitä aamuisin aina tuossa kuntomatolla marssia, että siis nämä jaksot meni aika nopeasti kyllä, siis meni nopeasti, siis tämä oli tämmöistä nopeatempoista viihdettä kyllä, että siis ei sen tilanne niin kuin tullut pitkä, niin kuin aika käynyt pitkäksi, että se oli just oikea määrä siis katsoa niin kuin kaksi jaksoa kerralla yhteen putkeen sitten. No okei, yhtenä päivänä katsoin 3 jaksoa sittenkin putkeen. Että niin kuin, mutta tämä on ihan täysin tämmöistä huttua, että niin kuin, tämä on oman genrensä vanki. Että mulla on niin kuin vaikea sanoa, että mitä tässä voisi tehdä paremmin. Että tämä on sitä, mitä tämä on, kyllä. Että, mutta niin kuin siis se, että tämä tuo Siegelin oikein karvan kyllä esiin niin kuin todella hyvin. Niin kuin, siis Herran Jumala, että niin kuin, näinkin on tehty sitten. Tämähän sai sitten season 2 ja 3 sitten. Että, tietääkseni niitä ei ole ainakaan Suomessa julkaistu, näitä 2 ja 3. Ja 3 ei vissiin missään julkaistu. Siellä oli joku oikeuskiista ja siinä taisi olla jotain epäselvyyttä vähän siinäkin, että kun ne 2 oli kuvaamassa, niin Siegel sai oikeussyytteen, että se on niin kuin seksuaalisesti ahdistellut sitä jotain avustajaansa sitten. Mä en tiedä, oliko se tämän sarjan kuvausten aikana vai joku aikaisempi keissi sitten, mutta tämä sovittiin sitten niin kuin oikeussalin ulkopuolella. En tiedä, mikä on oikeasti se syy. Ja kuten tässä sanotaan näistä epäilystä, että he ovat syyttömiä, kunnes toisin todistetaan, mutta ei se aivan, aina vähän näin, ei se näin mustavalkoista ole, jos kyseessä on tämmöinen vaikutusvaltainen ja varakas äijä, niin kyllähän ne voidaan sopia sitten tällä lailla. Niin kuin, siis, vittu, kyllä ihmetyyppi kyllä on kerta kaikkiaan kyllä tämä Siegel kyllä, että tässä saa hyvän kuvan kyllä hänen karakteeristaan. Ja tämähän sarja tosiaan huipentuu, siitä on aikaisemminkin ollut puhetta, niin huipentui tähän 3. Ja se oli se joku seasoni, sitä mä en ole nähnyt, mutta enkä tuu näkee. Mutta niin kuin siinä oli joku, olisiko se ollut sitten joku 7. jakso, niin kuin joku toiseksi viimeinen tai 3. viimeinen jakso, semmoinen, missä ne ratsaa muiden kyttien kanssa, ratsaa jonkun äijän, mitä ne epäilee, että se pitää kukkotappeluita tällä. Ja sitten kun ne ratsas sen mestan, niin jostain syystä sitten satoja kanoja kuoli sitten siinä. Mä en tiedä, miten se tapahtui. Oliko se niin kuin Abasi sanoi, että Siegel ajaa jollain panssariautolla jostain kanalan ovesta sisään ja menee kanojen päälle. En tiedä. Mutta niin kuin periaatteessa siis, mä en tiedä, miten se tapahtui, mutta tämä äijä haastoi sitten tämän TV-porukan oikeuteen, tai siis oikeastaan tämän koko piirikunnan oikeuteen, että hänellä on vittu kanat kuoli sitten, niin et mä en tiedä, mitä siinä oikeuskeississä kävi sitten, mutta niin kun se oli siinä viimeisessä seasonissa sitten, että sekin kannattaa mainita tässä yhteydessä kyllä. No Siegel pisteiköllä, niin kun, miten mä tuon arvioisin, kyllä, että vittu, no saatan siinä, no vittu, 2,5 tähden, mennään nyt 2,5 tähden, en ole realityn ystävä, mutta siis sinänsä niin kun, mielenkiintoinen tapaus. Jossain määrin, niin kuin kaikesta tästä paskasta huolimatta, kyllä joo. Se oli ensimmäinen Siegel syksy jakso sitten, ja hei, pistä kommenttia, jos olet nähnyt Amerikan Seriffi, ja mitä sä tykkäät siitä. Onko sä nähnyt niitä muita seasoneita, ja pistä kuule ehdotuksia sitten, että mitä Siegel-jaksoja odottelisit tässä tulevassa, mutaisassa Siegel syksyssä. Alright, kato tuosta seuraava, ja me tapaamme seuraavassa jaksossa. Kiitos. Chicas.